majoreista selvitty. Mä sain vihdoin uuden sivupaneelin tilattua tähän mun uuteen koneeseen ja vanha kone. Siihenkin tuli, en oo vanhaa vielä saanut pois, mutta siihenkin tuli uusi sivupaneeli, missä on ikkuna. Niin täältä näkee nää mun kaksi näytön ohjainta. Ja nyt ois todellakin aika tässä pakata vähän kamat valmiiksi. Lähdetään Suomen isoimpaan eSports-tapahtumaan. Katsotaan vähän minkälaista se on. Ja verrataan totta kai tohon majoreihin myös jonkun verran, vaikka on ihan eri kaliberin tapahtuma. Katsotaan mitä kaikkea siistiä saa kuvattu paikan päällä. Noin tosissaan muutama klippi tuolta Arctic Invitationalista. Majoreista itsestään sitten kans tulee niin vlogi mun omalle kanavalle. Todennäköisesti tän viikon aikana katsotaan millä aikataulun mä sen editoimaan. Palataan tuohon majorin tunnelmaan tässä samalla videolla. Eli tältä näyttää meidän toi kolikko. Ei voita tällä kertaa. Siinä on meidän pudotuspelit. Nää kaikki matsit mä olin kattomassa livenä Saksassa. Ja yhden veikkasin oikein ennen kuin pudotuspelit alkoi. Yhden matsin. Et Astralis yllätti kaikki. Palas takaisin ja huipputasolleen. He on nyt ollut häviämättä 3 peräkkäistä majorin pudotuspeliä. Eli 18 kartan voittoputki majorin pudotuspeleissä. Aika jäätävä saavutus. Et Astralis itse niin vaikutti kaikista parhaimmalta. Varsinkin tää Liquid vastaan pelattu peli oli todella mielenkiintoinen. Se oli niin 200 IQ Play valitessa Vertigo sinne. Kaikki kelasti Liquid voittaa se ihan heittämällä. Mutta Astralis antisträttäs aika jäätävästi siellä. Että he flänkkäs siellä ja kiertsi koko aika Liquidin selkää. Ja siellä selkeästikin oltiin kartattu kaikki vodit todella tarkkaan. Astralis on aina ollut paras jengi valmistautumaan näihin eri matseihin. Ja heillä oli viikko aikaa tässä, niin se selkeästi näkyy, että he oli käyttänyt jokaisen tunnin hyväksi. Avangard oli toinen yllättäjä, en olisi ikinä veikannut, että pääsee niin finaaliin asti, ei varmaan kukaan veikannut sitä samaa. Ja kans siinä majori finaalilähetyksessä näkyy, eli Pick and Predictionissa Avangard oli veikannut 2% ja Astralista 98%. Et se kertoo vähän kans siitä yllättävyydestä, samoin myös siitä, että minkä takia Astralis voitti niin ylivoimaisesti. Ensi Renegades oli isoin pettymys varmasti kaikille suomalaisille, ketkä tämän turnausta seurasi. Aloitettiin niin hyvin Vitality vastaan toi viimeisin lohkomatsi. Ja sitten heti ensimmäisessä pudotuspelissä suli aivan täysin. Siellä ei niinku tuntui, että kukaan ei pelannut joukkueena. Ja Renegades oli selkeästi harjoitellut Enseä vastaan. Ja Ense ei niinku näyttänyt, että heillä ei ollut mitään niinku ratkaisuja siihen. Heillä ei ollut yhtään pelissä mukana. Et se nyt on helppo tälleen jälkikäteen sanoa, että ensinnäkin hän tarjottiin helppoa niin finaalipaikkaa, mutta näin kävi. Ja nyt toivottavasti Sanin kanssa sitten tulevaisuudessa pärjää paremmin, niin kuin pelaajat kovasti väittää. Et majoreissa oli kyllä todella mahtava fiilis siellä ja jäätävä show itse areenalla. Ja varsinkin ne kaikki liekkiefektit ja muut, se oli, ja sitten ne Mad Max-kitarasoittajat, niin siihen oli selkeästikin panostettu paljon. Se on totta kai maailmanluokan tapahtuma, että suoraan sitä ei voi verrata Arctickiin, mutta kuitenkin annetaan vähän sitä osviittaa, että mihin suuntaan Suomessakin pitäisi lähteä näitä isoja tapahtumia rakentamaan. Tullaan sen jälkeen tuohon Arctic Invitationaliin. Omiin vähän jälkimietteisiin. Tapahtumasta on itse nyt reilu viikko aikana ehtinyt tässä hyviä käydä läpi näitä kaikkia pointtereita. Niin ihan ensimmäisen totta kai kävi ja kato, että eihän siellä ollut paljon yhtään porukkaa
sanottiin muutama päivä ennen tapahtuman alkua, että siellä olisi 5000 lippua ostettu kautta annettu yhteensä. Mutta paikan päällä siellä oli parhaimmillaan ehkä, mä sanoisin 2-3000, jos sitäkään. Et siinä SG Crazy-pelissä oli hyvin porukkaa katsomoissa, ja siinä ihmiset vähän uskasi jo niinku hurratakin. Et se kun olisi ollut vielä vähän täynnä, ehkä sanotaan vaikka 500 henkeä enemmän, niin sitten olisi ollut todella kova meno siellä koko matsia. Lava on kehuttu tosi paljon siellä. Se oli makea, joo, mutta kyllä mä omasta mielestä siitä näki, että se oli vähän niin budjetilla tehty. Ja harmitti siinä se, että se oli tosi korkea siitä keskeltä ja ei ollut läpinäkyvä niin, että jos istui vaikka molemmissa päädyissä halleja, niin sä näit vaan toisen puolen joukkueista. Että ainoastaan sivulta näki molempien joukkueiden pelaajat ja silloinkin, jos oli vähänkään kulmassa, niin sitten toisesta joukkueesta vaan puolet. Et siinä toivoisin, että olisi jotenkin vaikka vastakkain, esimerkiksi niin, mitä oli majoreilla, niin ensi kerralla pelaajat niin. Vaihdettu lavalle, jos halutaan käyttää tällaista 360, niin lavasetuppia. Sitten niin screenit oli hyvin toteutettu, että se oli totta kai 4 jokaiseen suuntaan, mutta ne oli aivan liian pienet, ne voisi melkein niin tuplasti isommat olla, että oikeasti erottaa kunnolla sen näyte. Ja siellä käytettiin custom hoodie, ja mä en tiedä kuka sen on tehnyt, sen hoodin siihen. Et näyttää vähän eriltä noin kaikki osumat ja muut, mutta siinä oli tosi isoja ongelmia sen takia, kun sitä ei ollut testattu selkeästikään isolla screenillä. Mä en muista, oliko se nyt Hiilinen, joka näin sanoi Twitterissä, eli häntä lainaten. Niin siellä se esimerkiksi healthy-palkki oli todella vaikea erottaa sieltä lavalta. Ja toinen mikä oli, niin se oli sumea jostain kohti se screen, että siitä niin kuin todella vaikea lukea pelaajien nimiä, mikä on aika todella tärkeä asia tollaisessa tapahtumassa. Samoin se, että siinä hudin takia, niin siinä ei lukenut koko aika paljon pelaajilla ja joukkueilla on rahaa, eli on tosi vaikea seurata rahatilannetta, jos sekunninkaan missasit siitä kierroksen alusta, missä se näytettiin. Omasta mielestä tuo katsomokato oltaisiin saatu vähän paremmin paikattua sillä, että oltaisiin suljettu ne päädyt tuolta areenalta, pistetty jengi vaan niille leveille reunoille istumaan. Silloin se olisi myös näyttänyt striimissä paljon, että siellä olisi enemmän jengiä, kun kuvattaisi molempia joukkueita sivuilta, jolloin siellä pelaajien takana istuu paljon enemmän porukkaa, niin ei ole tyhjiä penkkejä. Ja sitten mitä lähemmin ihmiset olisi niin sanotusti pakotettu istumaan, niin sitä parempi tunnelma sinne olisi saatu sitten siellä pienemmälläkin ihmismäärällä. Pitää antaa ehdottomasti plussaa myös näistä, että siellä oli todella hyvin noita ruokavaihtoehtoja. Melkein kaikki raflat, mitä mä näin siellä, niin oli auki. Et totta kai ne on kalliita, kun siinä ei lähistöllä ole muita rafloja, mutta se on hyvä, että oikeasti niihin oli panostettu ja laitettu todella paljon niitä paikkoja, että sai just siinä sopivaa hyvää ruokaa ja sai just sellaista, mitä itse haluaa. Toisesta plussaa, mikä majoreilla oli iso miinus, ainakin ekana niin areenapäivänä, oli se, että majoreilla oli aivan liian hiljainen. Se oli vaikea kuunnella sitä studiota siinä pelin alussa, ja sitten kun jengi alkoi mylvimään peli aikana, niin oli tosi vaikea kuulla selostusta, mikä on itselle ainakin todella tärkeää, koska sieltä tulee niin paljon lisäinfoa, mitä aina välttämättä observoija ei pysty näyttämään striimissä. Et siinä artikkeli onnistunut hyvin, oli ääni todella sopivalla volyymilla, sen kuuli todella selkeästi, ja ei ollut yhtään liian hiljaisella, mutta silti yleisö pystyi huutaa sen niin sanotusti yli, silloin kun siellä oli esimerkiksi just se SJ-peli. Englanninkielisestä selostuksesta se oli ehdottomasti kohokohta koko turnauksessa, eli Anders Blom oli saatu, tanskalainen selostaja, joka on itsellekin aika lailla ollut aina se lemppari selostaja kaikista noista kansainvälisistä kavereista. Et todella hyvin vetivät ja jaksoivat keksiä sinne myös take-pauseille todella paljon puhuttavaa, missä sitten todennäköisesti jotkut ei niin kokeneet selostajat olisi ollut enemmän hiljaa ja se olisi ollut heille ehkä vähän vaikeampaa. Et nyt jos voi niin loppuun vielä sanoa, niin tuntui, että me ei saatu ihan vielä sitä areenakokemusta, mitä meille luvattiin, mutta me saatiin tosi hyvä esimaku siihen. Jos on ihan oikein ymmärtänyt, niin Elisa ei kuitenkaan tehnyt tappiota tuolla tapahtumalla lipputuloista huolimatta, mutta toivotaan vaan, että toi kävijäkato ei vaikuta sitten tulevaisuudessa sponsorien saantiin, että saadaan isoja vastaavia tapahtumia ensi vuodelle. Ensi vuonna mä osittain toivon ja osittain pelkään sitä, että me saatais joko ESL Dreamhack tai sitten Blast-turnaus Suomeen ja Helsinkiin. Koska silloin saatais iso semmonen järjestäjä, jolla on se infrastruktuuri, jolla on sitä rahaa tuoda tänne Suomeen
tämmöinen tapahtuma, ja vaikka se floppaisikin, se ei haittaa heitä niin paljon kuin jotain suomalaisfirmaa, joka laittaa kaikki napit yhteen niin kasaan. Että esimerkiksi Blast Pro Series Helsinki voisi toimia todella hyvin. Saataisiin niitä isoja joukkueita Helsinkiin ekaa kertaa moneen vuoteen, ja sitä kautta saataisiin paljon yleisöä sinne. Jos Elisa tai Telia lähtee rakentamaan ensi vuonna uutta areenatapahtumaa Suomeen, niin sinne on pakko saada ense. Ja se pitää niin varmistaa ja kutsua sinne ennen kuin mitään muuta suunnitellaan, koska se on harmit sinänsä, että muut joukkueet laahaa niin paljon markkinoinnissa tällä hetkellä jäljessä. Totta kai myös pelitasossa, mutta se pääasia on markkinointi, missä ense on onnistunut erittäin hyvin. Ollaan odottu kaikki meemit ja muut itsellensä. Ja lähdetty rakentaa sitä brändiä niin kuin todella vahvasti. Löytyy niin paljon merchia ja makeita paitoja, ja jengi tekee niitä meemejä koko aika lisää. Et siinä toiset joukkueet ottaa todella paljon vielä kiinni. Sen takia niin ensin on pakko saada tuonne turnaukseen, jotta saadaan paljon massaa sinne mukaan. Ja sitten kun siellä on hyvä meininki, jengi näkee, että siellä on hyvä meininki, niin sitten sinne tulee vielä enemmän. Eli toivoisin kanssa, että saataisiin 2-3, ehkä 4 päivästä vielä, mutta 2 päivää olisi se, mitä mä toivoisin ensi vuodelle jonkunnäköistä, jos ei ihan areena, niin kuitenkin isomman luokan tapahtumaa. Esimerkiksi tätä mä oon sanonut aikaisemminkin useammassa videossa, eli Messukeskuksessa löytyy se, nyt en muista, onko se amfiteatteri vai teatteri nimellä, mutta siellä on 4700 paikkaa, ja se olisi just täydellinen tuommoiselle CS-turnaukselle. Sinne saa isot screenit seinälle, ja siellä on leveä lava, mihin saa kaikki pelaajat istumaan. Se on vähän niin kuin todella iso leffateatteri periaatteessa, kun ne penkit on niin jyrkät ja näkee hyvin jokaisesta suunnasta sinne lavalle. Et se, mä sanoisin, voisi toimia todella hyvin. Ja silloin ei tarvitsisi koko hallia edes niin messukeskusta varata, vaan riittäisi vaan se yksi pieni tila sieltä jonkun toisen vaikka tapahtuman aikana. Itse on oikein odottavilla fiiliksillä ensi vuotta ja tulevia isoja tapahtumia sekä liigoja varten. Ja toivotaan, että Suomessa nähdään vielä maailmanluokan tapahtumia ja unelma elää siitä, että Majori pelattaisi joskus vielä Helsingissä. Erittäin paljon kiitoksia jälleen katsomisesta. Muista tilata, niin nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!